Jees, terve vaan pitkästä aikaa. Ja Facebookin sivulla oli, otas me löydän sen jostain. Missähän se oli? Tuossa. Siis Postersihan tarjoaa Facebook-sivuillaan että syötä puhelinnumero noita ilmanenä RR ja se on tän näköinen tuote. Eli onks tää nytte olut ja virvoitusjuoma. Eli virvoitusjuoma ja olut sekoitus ja se on jotain. Onkohan toi nytte sitruunaahan tuo on ja 50 senttilitraa ja 2%. Lähdetään maistelee, mitä maistuu. Noin, tölkki on auki. Haju on simamainen. Haisee kuin vappu sima. Ja tosissaan taas on 2% vaan. 2%. Mä tässä maistelen, minkä makusta olisi. Tähän maistuu... Maistuu niinku... Pappu simata, missä on hiilihappoja helvetisti. Tällä voisi antaa kyllä 4,5/5. Ja hyvä makuinen tulee vappu mieleen. Menkää tekin noita vain Facebookista ja ehkä kärkioskilta vappusimaa näihin kuvien näihin tunnelmiin.